Hyvää päivää. Mä olen Robert Arnkil ja tässä on kollegani Timo Spangar. Timo Spangar. Ja hyvää päivää teille kaikille. Ja tässä olisi ennen lounasta pieni johdanto tähän Puimalaan. Että mikä ihmeen Puimala? Tämä Puimala-ajatus meillä lähti ihan tämmöisestä suomalaista sanonnasta, että puidaanpas tätä asiaa tai erotetaanpas jyvät akanoista. Ja tämä itse asiassa oli tuossa muutamia vuosia sitten Tykesin rahoittama vertaiset hanke, jossa oli yhteistyössä Kuntaliiton kanssa. Lähdettiin niin kuin pohtimaan sitä, että minkä takia hyvät käytännöt ei oikein matkusta hyvin. Eli hyviä käytäntöjä kyllä syntyy, niin kuin teilläkin on varmaan hyvin syntynyt. Ja sitten se haaste on, että miten se saadaan yhdestä paikasta toiseen paikkaan. Se on ihan kansainvälinen havainto, että monesti se vaatii niin kuin monenlaista oppimista ja uudelleen justeeraamista, että se saadaan istumaan johonkin toiseen kontekstiin. Jopa Suomessa, joka on kulttuurisesti kuitenkin varsin yhdenmukainen maa. Mutta kyllä se vaan niin on, että eri kokoisten kuntien eri puolelta Suomea, nyt on vielä tämä kunnista maakuntiin. Tässä on monenlaista haastetta siinä, että millä tavalla ne ideat ja asiat, joita tässä LAPE-hankkeessa on syntynyt, miten ne saadaan istumaan muualle. Ja silloin tässä vertaiset hankkeessa me yritettiin sitten rakentaa sellaisia työskentelytapoja, jotka edesauttaisivat sitä, että nämä siirtyy nämä asiat vähän paremmin paikasta toiseen. No, siinä tarvitaan moniäänisyyttä, moninäkökulmaisuutta, siitähän tekin paljon näissä hankkeissa puhutte. On tärkeää kuunnella huolella, mitä toiset kertoo siitä, miten he ovat sen asian tehneet. Se ei ole pelkästään sitä, että luetaan paperista, vaan siihen täytyy saada jotenkin pikkusen parempi ote, että mitä siellä oikein on tehty. Ja hyvin keskeinen käsite meillä tässä oli niin kuin vertaisoppiminen, siis vertaisiltaan, jotka kokee vertaisekseen, niin niitä kuuntelee yleensä vähän herkemmin kuin muita. Ja ehkä pystyy eläytymään paremmin siihen, mitä minä tekisin niissä omissa ympyröissäni, ottaen vähän vihjeitä siltä, joka on minun vertaiseni, joka on toiminut taas omissa ympyröissään. No, tästä on kyllä, tehtiin myöskin yksi julkaisu, tuommoinen kuin matkaopas uudistumisen tielle. Nämä kalvothan voi lähettää kaikille ja sieltä te voitte sitten katsoa, se on kahdessakin paikassa. Toinen on Kuntaliiton sivuilla ja toinen on tuolla Innokylässä. Siinä on kerrottu tästä Puimala-työskentelystä. Tuossa on yksi kuva sieltä oppaasta, tämmöinen infoähky. Eli miten me päästäisiin tämmöisestä infoähkystä johonkin niin kuin keskinäiseen oppimiseen ja vuoropuheluun. No sitten itse Puimalassa nyt ei sinänsä ole mitään ihmeellistä, mutta siinä on joitakin semmoisia asioita, joita me on havaittu, että se on ihan hyödyllistä. Eli tuossa on niin kuin tommoinen perusasetelma siitä, että on olemassa niin kuin tämmöisiä ääniä, jotka edustaa jotain näkökulmaa siihen asiaan, josta me puhutaan. Ja sitten on jututtajia. Timon kanssa me ollaan täällä niin kuin
tässä lounaan jälkeen niin kuin näiden äänien jututtajina. Ja me on tähän puimalaan nyt sitten saatu Hämeenlinnan esimerkki, sitten Lahden, ja sitten me jatketaan teidän muihin esimerkkeihin tässä niin, että aina vuorollaan vähän niin kuin avataan tätä ääntä muiden kuunnellessa ihan kaikessa rauhassa, että mitä tämä näkökulma kertoo omasta kokemuksestaan. Ja siellä voi olla erilaisia kuuntelijoita. Tässä nyt on vaan esimerkkinä, että siellä voi olla jotain kollegoja, kumppaneita, asiantuntijoita, niin kuin meillä on täällä työntekijöitä näissä lapsi- ja perheasioissa, erilaista johtajapositioista, poliitikkoja ja niin edelleen, riippuen nyt siitä, millainen puimala on kysymyksessä. No sitten vielä ihan tästä hyvistä käytännöistä ja siitä, millä tavalla me jututtajina kysytään, niin tästä te niin kuin näette, tämä ei ole mikään kaava, jota pitää noudattaa, mutta saatte sen siitä ideasta kiinni, että keskiössä on jokin käytäntö, jokin asia, joka on esimerkiksi Hämeenlinnan tapa tehdä tätä lapetta. Se on niin kuin keskustelun kohteena. Ja jotta me saataisiin kuva siitä, että mitä Hämeenlinna on tehnyt, niin siinä on muutamia tämmöisiä perusasioita, joita kartoitetaan tässä jututtamisessa. Vähän niin kuin tämmöisiä ilmansuuntia. Ja ensimmäinen on tuonne etelään, tämmöinen kansalaisen asiakkaan näkökulma. Ja meillä on ilo, että meillä on täällä ihan oikeita nuoria tullut Hämeenlinnasta jututettavaksi. Ja tässä on ehkä ensimmäinen tämmöinen kulttuurinen viesti, että me on Timon kanssa aina näissä puimaloissa haluttu, että täällä on edes jossain määrin läsnä niitä, joista puhutaan. Eli meillä on täällä kaksi nuorta Hämeenlinnasta, jotka on ollut omalla tavallaan tässä LAPE-prosessissa mukana, ja minusta on tosi hienoa, että te olette tullut tänne. Eli siis yksi tärkeä näkökulma on saada jonkunlaista tuntumaa siihen, mitä tämä tarkoittaa niiden näkökulmasta, joita tämä asia koskee kansalaisena, asiakkaana. No sitten on näitä muita ilmansuuntia, on nämä horisontaaliset itään länteen. Siellä on pysyviä kumppaneita, kumppanuus on tietysti tärkeä ulottuvuus. Mutta sitten on tilapäisiä kumppaneita, joka on myös oma haasteensa vähän erilainen kuin nämä, joilla on niin kuin pysyvät työt. Siellä on erilaista projektia, lyhyempää, pidempää, jotka kulkee erilaisten niin kuin pyrkimysten rinnalla. Ja on osoittautunut, että aikamoinen työmaa tässä verkostoitumisessa on ollut edes perillä siitä, mitä muita hankkeita on käynnissä. Ehkä sitten, jos ajattelee tätä tulevaisuutta Suomessa, niin tuo kilpailijoiden näkökulma, eli tähän tulee erilaista yritystoimintaa. Uskoisin, että Suomessa tulee olemaan melkoinen haaste niin kun löytää niin kun uudenlaisia työskentelytapoja tämmöisen kumppanuuden ja kilpailun erilaisissa maastoissa. Näin se ainakin semmoisissa maissa on ollut, jossa tällainen palvelujen yksityistäminen on pidemmällä kuin meillä. No sitten on tietysti johtamisen ja hallinnoinnin näkökulma, eli millä tavalla poliitikot, erilaiset päätöksentekijät, johtajat ovat tässä mukana. Eli se ajatus, mikä meillä silloin vertaisuudessa oli, niin oli jotenkin se, että hyvä käytäntö ei elä pitkään, ellei se pysty neuvottelemaan riittävän hyvin yhteyksiään
kaikkiin näihin ilmansuuntiin. Ei se auta. Ei se auta edes, vaikka meillä olisi kuinka hyvin nuoret mukana, jos ei johtajat ole mukana. Eikä se auta kovinkaan hyvin, jos meillä on johtajat mukana, mutta meillä ei ole nuoret mukana. Tai että meillä ei ole kumppaneita mukana. Eli kytkeytyminen näihin voimavaroihin on sen hyvän käytännön juurtumisen niin kuin ihan ydinasioita. Sitten siinä on näitä aikaisempia kokemuksia, miten tämä tällä hetkellä on tehty ja mihin ollaan matkalla. Ja ihan lopuksi niin päivän kupletin juoni niin kuin kulkee suurin piirtein näin, että me aloitetaan täältä Hämeenlinnasta. Meillä on nämä nuoret, meillä on koordinaattori, meillä on tästä tehtävästä Hämeenlinnassa ja laajemminkin tässä LAPE-toiminnassa Markku sitten mukana jututettavana täällä edessä. Eli me Timon kanssa yritetään keksiä hyviä kysymyksiä ja teidän tehtävä on vaan kuunnella siellä, että ahaa, että näinkös Hämeenlinna on tätä asiaa vienyt. Ja sitten meillä on Lahdesta, oli ainakin yksi ihminen. Kukas muuten Lahti? Sinä oot, joo. Sä edustat nyt Lahteen sieltä. Niin sun täytyy nyt moniäänisesti edustaa. Mutta otetaan siihen samalla mukaan siihen kun Lahteen jututetaan, niin poimitaan muutamia muita teistä siihen jututettavaksi. Eli meitä silloin kiinnostaa, kun sä oot kuunnellut, miten Hämeenlinna ja mitä ne on tehnyt, niin sä voit sitten sanoa, että niin, että juu, me on Lahdessa tehty tätä vähän samalla tavalla, mutta ehkä vähän myös eri tavalla. Ja näin me on niin kuin sitten päästy sinne kaffettiin asti. Ja te olette vaan muuten kuunnellut tässä, mutta sitten te kaikki muut pääsette tähän mukaan. Eli kaikki vinkkelit ja kysymykset, mitä tähän liittyy, niin voitte sitten esittää. Ja päivän lopussa tehtäisiin jotain johtopäätöksiä siitä, että millaiset asiat tällä porukalla puiden näyttäisi tämän LAPE-toiminnan tai kulttuurin muutoksen ja tämän pysyvyyden kannalta niin kuin olennaiselta. Eli tämä on tämä kupletin juoni ja olisiko teillä tästä puimalasta jotain kysyttävää? Joo. Monika Meling-Tynkkynen kasvajat ry:stä ja oikeastaan ehkä se, mikä mua pikkusen häiritsi tuossa edellisessä kuvassa, oli se, että siinä on siis asiakas yksi näkökulma, kun mun mielestä asiakas pitäisi olla siellä keskiössä. Ja se häiritsee mua tässä koko päivässä hiukan, että puhutaan lapsiystävällisyydestä eikä lapsikeskeisestä. Ja ehkä joku täällä voi vastata siihen, että miksi se on niin, että miksi me ei puhuta keskeisyydestä tai ihmiskeskeisyydestä. Että asiakas nähdään liian usein yhtenä näkökulmana, vaikka hänen elämästään on kysymys. Kiitos. Niin sua häiritsi, että lapsi ei ole keskellä, vaan se oli vain yksi näkökulma. No se on varmaan ihan hyvä kysymys. Tässä niin kuin ajatuksenahan meillä tässä on puida sitä, millä tavalla me saamme sellaisia hankkeita aikaiseksi, että se ottaa huomioon nämä näkökulmat. Et varmaankin sitten itse niissä hankkeissa, miten niitä toteutetaan, niin tämä lapsiteema tai nuoriteema on hyvinkin keskeisessä roolissa. Haluatko? Joo, siis mä koen tämän siis sillä tavalla tämän puimala-ajatuksen, että, ja kokonaisuudessaan tämän LAPE-ajatuksen, että totta kai se lapsi on siellä keskiössä. Mutta tässä puimalassa me kuullaan nyt sitten kahden nuoren ajatuksia siitä, että miten ne tehdyt toimenpiteet on nyt sitten onnistunut. Miten he on sen kokeneet. Sitten meillä piti olla täällä mukana myös niin kuin poliittista johtoa yksi edustaja. Hän olisi katsonut, että mitä se on edellyttänyt politiikalta, että
lapsi on ollut keskiössä ja ollaan lapsiystävällisiä päätöksiä tehty. Mun tehtävä on taas sitten niin kuin puhua siitä, että kun valmistellaan niitä asioita, niin mitä kaikkea pitää tehdä, jotta se lapsi on siellä keskiössä. Ja sitten Mervin tehtävä on tietysti katsoa sitä, niin kuin sitä lähempänä sitä ruohonjuuritasoa. Et mä en näe sillain, meidän täytyisi keskustella enemmän, että mä ymmärtäisin sun pointin. Kerran kun koko aika tässä asiassa, kun puhutaan, että ollaan niin kuin lapsiystävällisiä, niin keskiössä on lapsi ja nuori ja perhe. Tässä ajattelussa, mikä se täytyisi varmaan sitten ehkä sanottaa paremmin auki, että et se ymmärretään. Niin. Mutta en jäisi tähän kiinni, vaan koetaan tämä Puimala ja sen jälkeen on hyvä keskustelu varmaan. Tuolta tuli tarkentava kommentti vielä tähän itse työskentelyyn, niin vielä tosiaan kun lähdetään tuosta Case A:sta Hämeenlinnasta, niin meillä on keskiössä nimenomaan nyt, kun mistä lähdetään juttelemaan, niin se lapsiystävällinen kuntamalli. Minkälaisia kokemuksia siitä on ollut siellä Hämeenlinnassa? Eli se on niin kuin se, mistä, mikä meillä on konkreettisesti tässä. Ja niin, ihan semmoinen niin kuin Puivalan näkökulmasta vaan semmoinen kommentti, että me toivotetaan aina tervetulleeksi tosiaan ne asiakkaat, jotka, ihmiset, jotka itse on siinä ikään kuin toiminnan kohde. Ja yritetään, sitähän voi Puimalassa niin kuin sillä tavalla eri tavoin vähän muuttaa sitä tai säätelemällä sitä rakennetta. Me aloitetaan näistä nuorista ja tullaan takaisin nuoriin. Että yritetään sillä tavalla ainakin nyt tuoda tätä esille tässä. Mutta se on niin, tietenkin iso kysymys tämän kaiken kaikkiaan, että jotenkin asiakaslähtöisyydestä asiakaskeskeisyyteen. Että se on. Jep, oliko vielä? Eiköhän tämä aika ihmislähtöisesti tässä lähde käyntiin. Otetaan lounas ja jatketaan siis vartin yli. Tai oikeastaan jo 10 yli, kun nyt ollaan näin hienosti vähän jo etuajassa, niin pidetään se.